6! Level 20. Sword and Averillan Shield. Level 6. Ja trinkettiin vieressä. Joku hyvä crossbow. Sininen trinketti, please! Sininen crossbow. Autismus maximus. Ei vittu! Ei vittu! Red trinketti. Mitä sä sait? En mä tiedä vielä. Kato. Ah, okei. Okay. Mä sain sinisen vaan. Increased zoomdistaa se, okei. Saako paska? Equip at your health is increased by 30% while knocked down.